Tällä kertaa mä kysyin tekoälyltä, mitä kummallisia, ja siis oikeesti kummallisia, faniteorioita sille on syötetty eri Studio Ghiblin elokuvista. Kommentoikaa alas, mitkä näistä voisi olla sellaisia, jotka se jopa toivoisit, että pitäisi paikkansa. Pian näette. Aloitetaan. Mä kysyin ensimmäisenä Henkien kätkemä elokuvasta, ja tää pisti mulle erityisen silmään. Eli tämän teorian mukaan kasvoton No Face olisi elokuvassa jonkunnäköinen salapoliisi, valeasu, agentti tai vastaava. Eli hän pystyy muuttamaan muotoaan tarvittaessa, ja hänen tehtävänsä onkin siis tutkia tämän Bathhousen, tämän kylpylän toimintaa ja raportoida siitä jonkun sortin johtoportaalle ilmeisesti. Okei, joo. Niinpä hän muuntautuu yhdeksi asiakkaista selvittääkseen, ovatko työntekijät laillisesti palkattuja, harjoitetaanko kylpylässä prostituutiota tai minkä tason palveluja siellä on ylipäätänsä. Ja tämän takia hän on myös erityisen kiinnostunut Chihirosta. Käytetäänkö tässä niinku ylipäätään lapsityövoimaa ja niin edelleen? No. Ehkä jossain todellisuudessa tämä voi pitää paikkaansa, mutta en usko, että tämä on ollut ainakaan Hayao Miyazakin tarkoitus, sanotaanko näin. Sitten mä tsekkasin, mitä me löydetään liikkuvasta linnasta. Siis mulla meinasi mennä kahvit väärään kurkkuun, kun mä luin tämän ensimmäisen kerran, nimittäin tämän teorian mukaan Hauru on siis entinen idoli, superstara tai jonkun tason muu esiintyvä artisti. Mutta se oli perusteltu! Se oli perusteltu, kuunnelkaa! Joku on siis läpällä ilmeisesti pohtinut sitä faktaa, että Hauru on entinen idoli tai supertähti, ja tätä perusteltiin muun muassa tämän maksimalismisisustuksella, erikoisilla koristeilla sekä tosi näyttävillä asuilla ja sen vaihtuvilla hiusmuodon muutoksilla. Eli nämä vois olla sen näitä aiempia persoonia. Hän saattoi olla teatterilapsi, näyttelijä, laulaja tai muu esiintyvä artisti, joka siis niin kuin pääsi kulkemaan ympäri maailmaa nimenomaan tällä liikkuvalla linnalla. Mutta hän huomasi hänen taikavoimiensa olevan oikeasti siis kirouksen vaikutusta, joka pakotti hänet lopulta piiloutumaan maailmalta ja julkisuudelta, joten hän hyppäsi liikkuvaan linnaansa erakoitumaan kauas muusta maailmasta. Mitä mieltä olet? Onko Hauru oikeasti ollut entinen julkis? Ponio Rantakalliolla. Ja tämän teorian mukaan Ponio on oikeasti tämän elokuvan antagonisti, eli vihollinen. Saatan olla samaa mieltä jopa. Ponio on siis valmis hukuttamaan kaikki kylän asukkaat vaan siksi, että Sosuke pitäisi tästä erityisen hyvää huolta ja ylipäätään antaisi tälle minkäännäköistä huomiota. Ponio jätti myös perheensä siksi, että ei halunnut kilpailla huomiosta muiden kanssa, eli näiden ilmeisesti sisarusten kanssa. Ja on itse asiassa tehnyt tämän saman aiemminkin muualla päin Japania ja on aiheuttanut tulvia sekä tsunameja, mikäli tämä tuli koskaan toisen ihmisen torjumaksi. Ja tämän takia hänen paijansa Fujimoto on myös tosi turhautunut ja peloissaan, sillä hän on nähnyt tämän tapahtuvan jo kerran aiemmin. Useamman kerran aiemmin. En voi katsoa Poniota enää samoin silmin. Ilmeisesti tällainen hieman pahis- ja rikollismeininki, mutta ei kuitenkaan jatkuupi. Nimittäin Kikin lähettipalvelu. Tämän teorian mukaan Kikillä on tää radiokanava, jonne se oikeasti piilottelee salaisia viestejä muille noidille. Kiki kuljettaa mukanaan siis tällaista pientä punaista radiota, jonka kautta tää voi kommunikoida muille. Ja sen sijaan, että hän puhuu siihen niin kuin itsekseen tai kuuntelisi vaan musiikkia, niin sillä on syvempi merkitys. Kikin viestit sisältää ihan älyttömästi erilaisia piilosymboleja, salaviestejä, jotka vain muut noidat tunnistaisi ja nimenomaan noitien mustaan pörssiin tai muuhun alamaailmaan kuuluvat noidat ymmärtäisi. Joskus hän jättää vilpittömästi tsemppaavia viestejä muille noitatovereille, mutta osa viesteistä taas on tarkoitettu siis näille salaa rohtoja toimittaville muille rikollisnoidille. Ja Kiki voi tämän radion avulla raportoida näille muille noidille niin kuin kätköistä tai esimerkiksi ihmisistä, jotka ottavat noitia hyvin vastaan. Ja kaikki heistä pysyy siis
tietoisina, missä voivat käydä asioimassa turvallisesti. Siinä oli 5 eri erikoista Studio Ghibli-elokuvien faniteorioita, jotka tekoälylle on nimenomaan syötetty. Kiitoksia kun katsoitte ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Muistakaa tsekata muuten noita mun shorts-videoita, jos et ole vielä bongannut. Eli nähdään seuraavalla videolla ja moikka moi!